sitä annosta, kun on komessa pitää noita kohta. Räätäriveikki. Kosta tule. Thank you.
voit kuttua. Ole. Jee, mä tuon mammalle saaliin. Kehu. Julen!
sitten kiinnostaa. Freja. Okei. Lankkaan täällä. Okei. Joo. Että uteliaisuus Freja. Joo. Leikki haluaa. Tänne. Tämä on sitten kiinni. Ruuhan. Tänne sinä. Haalari nousee irti. Aivan haalarin eteen. Sitten käydään taas tekemässä pieni lenkki täällä. Taputtaa koiraa ja kehu. Sitten hihnasta kiinni ja tänne sitten ohitellaan samaan tapaan kuin tuolla haalarilla. Thank you.
Se on kiertää vaihda tässä, ja kun sanotaan vasta kyrkyn, niin saadaan kiinni. Kaupaan. Puolen välin kohti oikeaa aaletta. Ja kehu sitä koiraa. Hyvä, hyvä. Ja kehu vieläkin. Hyvä. Mene sinne aaveen eteen, missä se koira on. Ota huppu pois sieltä. Mitä piiskaa? Hyvä. Ja sitten menette toiselle aaveelle ja otat sieltä kanssa se hupun pois. Sä kutsut koiran sinne kanssa katsomaan sitä, että hyvä, hyvä. Sitten voitte tulla tänne päin. Voit laittaa sen. Thank you.
tosi leikkikäs avoin koira. Sehän tykkää ihmisistä ja vieraita ihmisiä, sillä ei ole mitään ongelmia niiden kanssa, että ja se vastaa ihan kontaktinotolla kanssa, kun sitä käsitellään. Että sen mielestä on vaan kiva, jos joku rapsuttelee vähän ekstraa sitä. Ja kun se meni testin ohjaajan kanssa kävelylle, niin se meni halukkaasti mukana, mutta ei se oikein piitannut, että kuka oli siellä revin päässä, että osa, että se sai mennä lenkille, pienellä lenkille, niin se oli iloisesti mukana. No sitten just kun katsotaan aktiviteetti siellä, missä se oli paikalleen 3 minuuttia, niin siellähän se oli ihan rauhallinen. Että se menee saman tien istumaan ja istuu siinä koko sen 3 minuutin ajan. Uteliaisuus löytyy tässä koirassa aika paljonkin. Sehän aina seuraa, kun jotain tapahtuu, on halukas mennä heti katsomaan, että mitä tapahtui. Sitten jossain vaiheessa tulee pieni epävarmuus, että tarvii vähän enemmän aikaa ja jälkeen ohjaajasta. No pelkoja, sillä on aika pienet reaktiot. Kun haalari nousee ylös, vaan tekee semmoinen pieni väistöliikkeen siellä ja silmäkontakti koko ajan siihen haalariin. Ja samaa se tekee sitten räminää se menee selvittää ihan itse heti suoraan. Haalarissa se tarvii vähän enemmän aikaa sitten ja vähän kokee sitten, että sä menet lähempää. Niin kuin kuittina siinä, että kaikki on ok. Ja sitten samaten niin kuin, kun mennään katsomaan aaveita, niin sä joudut mennä vähän matkaa, niin kuin, että sä saat merkki, että tää on ihan ok. Siinä se meni vähän epävarmasti, kun ne kääntyi. Vaikka siinä sen aikana, kun ne tuli kohti, niin se ei osoittanut minkäänlaista pelkoa. Vaan se epävarmuus tuli siinä vasta, kun ne oli kääntynyt. Ja se oli menossa. Sillä oli se halu mennä tutustumaan. Siinä vaiheessa vasta sitten tuli. No sitten aggressiopuolustus. Ei tullut tänä päivänä esiin. Ihan pieni murinaa tuli siinä, kun se oli menossa katsomaan niitä aaveita. Mutta silloinhan ei kuvataan sitä aggressioa enää, vaan se on vaan siinä kun ne tulee kohti, kun katsotaan, että on kohti. Sitten jäljellä jäävät reaktiot. Miten se muistaa, mitä äsken tapahtui? Tehdään hikukset haalarilla ja räminällä. Niin, haalarin luona ei ollut minkälaista jäljelle jäävää pelko, vaan yksi pieni viikko oli, että se vähän niin kuin tarkistaa se haalari, kun tuli takaisin se ensimmäinen kerta, että hän uski, että sitä lahkee ja näin. Räminän luona ei ollut minkäänlaista jäljelle jäävää reaktio ollenkaan, että siinä vaan kävelee ohi ne 2 kertaa. No sitten leikki alussa ja lopussa, siinä katsotaan, että onko koira kuormittunut radan aikana, onko se tehnyt niin paljon töitä, että se ei jaksa enää leikkiä, mutta sehän leikkii ihan samalla intensiteettillä. Ja sehän huomaa niin kuin joka momentin välissä, että se päästää sen momentin kokonaan. Että kun se on selvitetty sen momentin, niin kuin, että se ei jää leikkiä, vaan sitä enää vaan sitä lopuuttaa normaalisti sitten jokainen osion välissä. Sitten laukaukset. Se ei ole puuroa, mutta ei se muutenkaan paljon niihin laukauksiin reagoi. Tekee semmoinen ihan normaali reaktio, että osuu jotain keittiä, lukkaa mitään. Onko kysymyksiä? Ei. Ei ainakaan tässä vaiheessa. Ei. Joo. Selvä, koiran näköinen kuva. Niin. Joo. Mä kiitän meidän puolesta ja... Kiitos.